All right, tervetuloa Nasun Nuzlocke-nasautukseen. Seuraavalla kertaa, kun näette kirjaimet NNN, se ei tarkoita No Not November, vaan Nasun Nuzlocke-nasautus. Mä hankin tuossa jaksojen välissä meidän Bandtille pari leveliä, mutta hoksasin, että sehän kehittyy aivan justiin, jotenka meidän ei kannata vielä tuon pidemmällä, että nähdään se videolla. No niin, Union Cave, uusi alue. Ja meillä on nyt 50-50 saada täältä se, mitä me halutaan. Täällä on 5 eri mahdollisuutta pokemoneissa. Mutta useimmat niistä meillä on jo. Elikkä Geodude tai Sandshrew on ne, mitä me voidaan täältä saada. Ja nyt kun meillä on meidän Onix, me toivotaan... Onko täällä Pokemon? No niin, Sandshrew! Joo. Me saadaan skipata tämä aivan suoraan. Tai ehkäpä me taistellaan tämä läpi, että saadaan vähän tätä leveliä samalla. Ja sitten mä otin pikku muistiinpanoja, että me voidaan täältä luolasta saada Rock Tomb-isku tuolle meidän Rockille myös. Which is nice. Hoitaaskahan meidän titityy nyt tämän. Didn't affect me. Joo. Tuon ei pitäisi paljon tehdä. Yks. Se meille käy. Siinä oli ensimmäinen Pokemoni, mutta Zubat, koska meillä se on jo napattuna teknisesti, vaikka se meni kuolemaan, niin meidän ei tarvitse siitä piitata. Muistaakseni sekä Geodude että Sandshrew molemmilla oli 30% mahdollisuus ilmestyä. Eli ei tässä nyt pitäisi ihan hirveän kauaa mennä. Meillä olisi nyt Pokemon Centeri tuossa niin lähellä, ettei meidän kannata tämän kauemmaksi lähteä sitä etsimään. Hankitaan se Pokemoni ensin ja käydään sitten hiilaamassa. Okei, paskat. Päätin justiin, että nyt käydään hiilaamassa Pokemonit ja jatketaan tuota luolaa eteenpäin. Sitten se tulee se Pokemon, mikä saadaan napata, kun se tulo. Taistelin parit Zubatit ja Rattatat tuossa läpi ja totesin, että ei tämä mun aikani nyt näin mene. Kyllä me se sieltä saadaan sitten. Ja samalla näette sitten hyvin pian meidän Band tuosta saa leveliä ja luultavasti kehittyy samalla. Tulee kaikki kerralla. Come on, Sandshrew! Tätä mä tarkootin. Tulisiko tälle tästä leveli? Paskat, tälle mitään tuu. No, mä en tiedä yhtään kuinka kaukana toinen sali on, by the way. Mä koitan nyt niin pistää pääpainon tälle titityylle, koska se tulee olemaan meidän kantava voima. Kantava voima siellä. Tää taisi kehittyä, jos en oo ihan väärässä, niin 15 levelisenä. Eli ei kovin kauaa enää. Ehdottomasti me halutaan tämä parhaaseen mahdolliseen jamaan. Saadaan kaikki edut meidän puolelle. Tuossa eilen illalla, kun mä kehitin tuota meidän Bandtia pari leveliä, niin ilta-aikaan tuolta edellisestä heinikosta pystyi ilmestyä sitä ihme, oliko sen nimi Wooper vai mikä. Eli meillä olisi ollut mahdollisuus saada meidän ihka ensimmäinen vesipokemoni. Mutta ollaan tyytyväisiä näihin. Okei, silloin levelin 11 Onix. No, tästä me saadaan ihan varmasti leveli tuolle
meidän Bandille, eli se kehittyy tämän jälkeen. Veikkaan, että aika hyvät XP tulee myös tälle meidän Chiquitalle. Mutta näköjään ihan hyvä, että me ollaan täällä porukkaa kehitetty, jos täällä valmentajien Pokemonit alkaa olla 11 leveli. Ei haittaa yhtään. Olisi ikävä, jos tää loppuisi johonkin random kouluttajaan. Sitten mun pitäisi jossakin vaiheessa kurkata. Noni. Come on, Pant! Come on, Pant! What? Pant is evolving? Onko tää meidän ensimmäinen kehitys itse asiassa? Kuka muukaan se voisi olla kuin Toukka? Ja tääkin taisi kehittyä viimeiseen muotoonsa 15 levelisen. No niin, yllättäen se oppi Hardenin tuossa. En tiedä, kehitetäänkö ennen Saliasta siihen pisteeseen. Voi olla, että ei. En tiedä, tuleeko niitä Onko tällä nyt yhtään enempää mitään ätäkkiä tällä meidän Panttilla? Hyvin heikosti. Jaa, pitäisikö meidän ottaa Rocky nyt tähän projektiin? Tässä on tullut niin monta Pokemon-encounteria jo. Ja kumpikaan niistä 30%, mitkä mulle luvattiin, ei ole vielä mukamassa osunut, eli... Musta tuntuu, että meidän pitää mennä syvemmälle tähän luolaan ennen kuin me voidaan saada Sandshrew. Ja jos mä en ihan väärin ymmärtänyt, niin täällä luolassa on tiettynä viikonpäivänä mahdollisuus saada sitten myös Lapras. Se ei tietenkään meille kuulu millään lailla. Eikä meillä ole vielä surffiakaan, mikä siihen tarvitaan, että se on enemmän loppupelihassutteluja, mutta ihan kiva tietää tuolla asia. Olisi hauska kuulla se ajatusmaailma niiden kehittäjien takana, että minkä vuoksi tiettynä viikonpäivänä, että mihin se perustuu ja mistä sen pitäisi tietää. Tää on taas Chiquitan hommia. Me saatais periaatteessa kehittää meidän Chiquitakin seuraavaa salia varten, mutta... Eipä siitä ole tullut olemaan siellä kyllä juurikaan riemua, joten voi olla, että sekin kehittyy, jos kehittyy. Toivottavasti meillä menee sen verran hyvin tuo sali, ettei sitä tarvisi käyttää. Ainakin me saadaan tällä nope! Helvetin hyvää leveliä tästä tehtyä. Tämä luola kun päättyy, niin sieltä on tulossa Route 33, elikkä riippuen siitä kuinka helvetin pitkä tämä meidän luolasto on, me voitais saada 2 Pokemonia tässä jaksossa napattu. Nope. Mutta tämä luolasto on näköjään meille aika lailla tissien läpsyttelyä, jos kaikilla näillä valmentajilla tulee olemaan kivityypin Pokemoneja. Chiquitalla on täällä ilon ja onnen päivät. Sori. Mä nauhoitan tätä melko aikaa siinä aamulla. Vähän jotenkin tukkoinen olo. Tää kuulostaa ihan kauhealta varmaan mikrofoni. Joo, tällä viikolla allekirjoittanut tekee töissä iltavuoroa, joten mä oon täällä yksistäni kotona. Mulla on tää mun uskomaton setappi ihan kylmästi keskellä olohuoneen pöytää. Ja nyt on hyvä nauhoitella Pokemonia, kun ei oo emäntä kotona. Saatte tällaisen pienen palasen mun henkilökohtaista elämää. Että mitä nasu touhuaa? Nainen ei ole talous.
Boom! Joo. Olis kiva, jos täällä tulee vastaan joku, mikä myös pystyy hiilaamaan meidän jengiä. Mä en muista yhtään montako potionia meillä on jäljellä, mutta edelleen, niin kuin mä joka jaksossa sanon, onko tämä tulikaveri? Jahas. Kertokaas nyt vielä rakkaat, että mikäs näitä poison tyyppejä vastaan nyt sitten olisi tehokas. Kokeillaan nyt tietityytä. Mä en ole nyt ihan varma, onko meillä mitään mitään superia tuollaista vasta. To Koffin kelpaisi kyllä mun tiimiin ihan hyvin sekin. No ei ollut superia, mutta sentään me saadaan tämä kahdesta pois päiviltä. Yritän pitää samalla silmällä näitä meidän porukan healthia, että me pysyttäisiin jollakin lailla pelis mukana. Pidetään tämä. Siitä on niin ikuisuus aikaa, että en muista yhtään missä vaiheessa peliä. Se varmaan menee aika pitkälle ennen kuin me voidaan saada tulipokemoni itsellemme. Ja mikä se ensimmäinen mahdollinen edes on. Nämä kakkosgeneraation pokemonit on sen verran unohtunut, että paljon muita tulipokemonia mä en muista kuin sen starterin. Mikäs täällä on? Okei, Sandshrew, come on, nyt. Nyt on aika. Tää näyttää kyllä aivan kullilta meidän kotelo. Oi hyvä jumala. Käytetäänkö rassia välillä, se jää jalkoihin muut. Ja tällä rattatalla taisi olla kehitys vasta 22 levelisenä, eli tällä ei ole mitään kiirettä vielä kehittyä tuohon seuraavalle salille. En muista, missä vaiheessa tämä rupesi saamaan tehokkaampia iskuja, mutta niitäkin on luvassa. Voi olla, että me saadaan siihen mennessä kyllä jo väkevämpi normaltyypin pokemoni. Ehkä. Tähällä Nuzlocke-läpipeluuseen Snorlax olisi kyllä helvetin kova juttu. Koska se on aikamoinen tankki ja se tekee vahvoja normal-tyypin iskuja. Kauhia. Tukehdonko mä nyt johonkin omalle räkääni täällä? Tää on jo level 8. Tääkö mä koitan nyt näpyttää tämän vaan tällä. Katsotaan. Pärjätäänkö? No, se voi olla. Tää ei vielä kertaakaan. No niin, meinasin sanoa justiin, että tää ei ole vielä kertaakaan yhteenkään vastukseen tehnyt poisonia tuolla. Onko se nyt poistanut meiltä jo kuinka paljon defensea? Joko se kohta vaan hittaa meidät? Ei vielä. Noin, se oli siinä. Tuo oli ehkä vähän tarpeeton healthin kulutus meidän Pantilta, mutta sen hiilaamisen kanssa mulla nyt ei ole kiirettä, se ei ole virallisesti taistelemassa tässä. Ja yllättyneet nostaa käden pystyyn, että niistä kahdesta, mitä me oltais voitu saada. Täällä oli Ground ja Rock. Niin. Totta Mooses, se on se Rock, mikä meiltä jo löytyy. Tuota. Kyllä mä sen yritän saada. Joka tapauksessa. Koska sitten, joka tapauksessa, jos sattuu, että meidän Rockille käy huonosti, niin
meillä on sitten varaosia. Meillä on Chiquita, joka tekee siihen aivan hullua damakea. Mutta pitää varmaan laittaa kivikiviä vastaan, että me ei vahingossa sitä tapeta. Level 6 Geodude. Joo. Tuo Attack Mist. Ja se vielä lisää defenseänsä. Alright, tästä tulo pitkä väsytys. Voi Kristus. Vaihdetaan tytityy. Katsotaan mitä se gas tekee. Se on kyllä itse asiassa, mutta se on heikko tuota vastaan, ei me. Heihemme. Ei tällä kanavalla sellaisia virheitä tehdä. Oi luoja. Ei meillä ole mitään lääkettä tuo. Tuo bindi ei varmaan toimi edes siihen. Toimii. Okei, no me kulutetaan sitä nyt sitten hyvin. Helvetin vähän kerralla. Nyt kun meille on ruvettu niitä Great Balleja jakamaan, niin teoriassa voi taas käyttää sellaistakin, mutta katsotaan mihin asti mä sitä nyt tästä ensin vuolen ja sitten rupean nakkelemaan pokepooleen. Vähän nyt kyllä harmittaa tuo. Sandshrew olisi ollut ihan muutenkin hauska Pokemoni. Mä en tiedä kuinka hyväksi se muuttuu sitten kun se kehittyy. Mutta paljon mieluummin olisin tässä kohtaa ottanut sen. Ja nyt tässä olisi hyvää aikaa puhua, että mitä me voidaan saada Rauta 33:lta, mutta sitä mä en ole ottanut edes selville, joten niin ammattimaisia täällä ei ollut. Ja tällaisena hetkellä, jos joku tätä vahtaa, niin jättäkää nyt ihmeessä kommenttia, että kuinka te olisitte itse tässä kohtaa toiminut, että olisiko mulla ollut joku järkevämpi ratkaisu kuluttaa tuon energiaa vai mitä tässä nyt tapahtuu? Pitäisiköhän mun koittaa heittää nyt jo vaan pokepooli. Se on kuitenkin vain level 6, ei tuo nyt niin uskomaton oo. Mulla on 6 pokepoolia, kyllä meillä nyt on varaa näillä kokeillakin. Eikö se jää kerrasta? Come on, Geodude. Come on, Geodude. Boom! Näin. Ja kertokaa mielipide myös. Kumman te ottaisitte tiimiin näistä kahdesta? Jos joku kertoo mulle, että Geodude on parempi vaihtoehto, niin sitten se voidaan vielä vaihtaa, ja se level ero nyt niin suuri on. Kukas hänen nimensä nyt sitten on? Pitää muistaa, että siitä tuloo se Graveler. Tai mä laitan vaan sen nimeksi Sora. Eikö Gravel oo Sora? Tietääkseni. Odottakaapa hetki, kun Nasuseta opettelee aakkosia tässä. Nuo! Se meni suoraan koneelle ja sinne se myös kuuluu. Mä nappaan tuon tuosta ja sitten mä käyn hiilaamasta jengin. Nähdään sitten. Oho! Ai jaa, että täällä olisi nyt ollut tuota. Mä en näköjään jutellut missään kohtaa näiden kanssa täällä Pokemon Centerit. Siis me, elikkä meillä on ollut mahdollisuus saada vesipokemoni. Fuck! Tuota. Totta kai me halutaan se. Old Rod. Nuon. Joo. Faktahan on se, että sieltä tuo aivan sama mihinkä kohtaan me oltais menty tuon kanssa kalastamaan, niin se todennäköisyys tuolla Old Rodilla on aina, että sieltä tulo Magikarp.
Mutta jos mulla olisi taas ollut vähäkään niin kuin järkiä päässä ja mä olisin puhunut tuolle ennen tätä jaksoa, niin mä olisin luultavasti tuosta koittanut vain kalastaa. Koska aivan sama, olisiko se ollut se makikarppi vai mikä, niin se olisi ollut silti ehkä parempi lisä meidän tiimiin kuin että kaksi kivipokemonia. Mutta ennen kuin mä liikun siellä rautakolmella metriäkään, niin mä tsekkaan, että mitä sieltä voi tulla ruohikosta ja onko siellä mahdollisuus kalastaa, koska kyllä se voisi olla jo vesipokemonin aika kohta puoli. I think. Me ei ainakaan niillä mahdollisuuksilla juhlita. Mikäs sun kanta on tähän? Sorry. No, ei me nyt oikein kenenkään kerääjän kanssa kilpailla tässä, kun me ei saada ottaa kaikkea, mitä me nähdään. Larry! Oo, ja sulla on tuollain. Mistä sä oot sen saan? I want it. Oliko Slowpoke? Mitäs tyyppiä se edusti? Onko se normal psychic vai? I don't know. Näissä hetkissä pitääkin olla tarkkana, kun mä en tiedä, että mihinkä se kykenee. Nyt en oo yhtään varma, mikä mun kannattaisi ottaa. Mä en halua, että täällä kukaan menehtyy tämän takia. Kokeillaan nyt, tai ainakin rassellaan, tää on muutama isku sisään. Ainakin meidän pitäisi olla sitä nopeampi. Okei, normi takle. 6 damakea, ei mikään mahdoton. 0 slow... Okei, sillä on energiaa aika paljon. 0 slowpokeillakin taitaa olla kaikkia piileviä kykyjä niin, että se voi yllättää mut pahimmassa tapauksessa. No tää ei ainakaan nyt johda mihinkään. Katsotaan, muuttaako se taktiikkaa, jos mä laitan rokin siihen tilalle. Nyt se tekee jonkun vesi-isku. Ei, sillä ei taida muuta olla. Laitetaan paindi tuosta. Pikkuhiljaa väsytetään sitä. Mä en tiedä, tekeekö tää paindi mulle jotakin hallaa, koska tällä hetkellähän se tuntuu vaan siltä, että sehän on täydellinen tällaisissa peleissä, että se tekee pikkuhiljaa lisävahinkoa, mutta tekeeköhän se myös niin, että mä en voi sitten vaihtaa Pokemonia siinä kohtaa, kun tuo paindi on käytössä. Jotenkin se tuntuu tietyllä tavalla loogiselta. Come on! Tästä pitäisi tulla aivan hyvä XP:kki. Mä vaan käytin tässä nyt 3 eri Pokemonia, että se jakautuu vähän rumasti. Joo, tuo Slowpoke olisi ollut ihan kiva. Kiva saada itselle. Mikä tämän Tacklen Accuracy on, kun se ei saatana muka osu? Eikö se nyt pitäisi olla 90%? Hyvä pandit. Ja kertokaa, mistä tää Boosted XP johtuu? Onko se sen takia, että tää on treidattu Pokemoni? Ja Rasse, hyvä. Uusi isku, please. Pakit. Just pakit. 600 plus osa menee mammalle. Aika hyvä. Ja mä en kattonut vieläkään sieltä goddamn tietokoneelta, että minkä esineen se mamma meille lähetti. Mä oon kyllä hölmö. Ja tällainen ihminen tekee Nuzlocke-haastetta. Aivan siis unbelievable. Minkähän mun pitää täällä mennä sitten? Katsotaan nyt tämä kerros läpi, tää aivan kaikessa rauhassa. En mä mene yhtään alemmas ennen kuin mä tiedän. Voikaan siinä olla joku sellainen juttu, että se Sandshrew kuuluu siihen Gold-peliin. Että täällä Silverissä sen tilalla on toi Geodude. Se rupeaa tuntumaan siltä.
Vulpix. Mä haluun. Mä haluun ton. Joo. No tulen ei pitäisi ainakaan Rokia vastaan kauheasti tehdä. Tietääkseni. No joo. Mutta myöskään meillä ei taida siihen olla oikein lääkettä. Katsotaan 2-2. 3 damakea, joo. Hyvä, hyvä. Ai! Muutti taktiikkaa, mutta ei se kyllä paljon sen parempi ole. Ainut mitä se nyt voi saavuttaa, on ehkä burn, jos sekään voi tulla kivipokemoni. Ei välttämättä edes voi. Mä en tiedä, mitä toi Screech tekee, onko se joku... Se varmaan tiputtaa jotakin attackia varmaan. Ai! Niin yksinkertaista kuin tämä gameplay tässä onkin, niin tässä on silti vähän vaikea ottaa selvää siitä Route 3-3 samaan aikaan. Sittenpä se näkyy. Me ollaan nyt pikkuhiljaa se meitä tässä niinku väsyttää kuitenkin. En mä usko, että se voi millään saada meitä niinku tässä ajassa hengiltä, mutta joutuu käyttää tällekin potionin näköjään. No nyt se critical tulo sitten, kun sillä ei ole enää väliä. Joo, tuo boosted XP on kyllä oikein kiva. Nois! En lukenut, mitä se sanoi, jotakin flash. Nuon. Siinä meidän oniksi taas. Ai me päästään pihalle täältä. Mikäs tää mesta? Oh my god. Route 33. Elikkä. Onkohan se niin, että tuolla alakerras on sitten... Se on vähän niinku ylimääräistä, mutta kyllä meidän pitäisi se nyt käydä tähän jaksoon vielä. Aika on kulunut jo helvetisti. Joo. Tehdään nyt niin. Se kai... Tämä koko luolasto kai johtaa johonkin raunioihin, vanhoihin raunioihin. Mä tiedän, voidaanko me saada sieltä se NS tämän pelin... miksikään niitä fossiileja. Yleensä joka Pokemon-pelissä tulee jossakin kohtaa eteen. Olisiko se nyt sitten? Ja vaikka me nyt vaihdettiin kerrosta, niin mä en todellakaan... lue tätä uudeksi alueeksi, että täältä saisi napata taas. Yhtäkään vitun Sandshrewta me ei ole nähty, että... Can't escape, huh? Give me your best fucking shot, mate! Can't escape. Voi vittu tätä! Joo, tee kritikaalia vaan. Kato, kun mua kiinnostaa. Mua itseasiassa vähän oikeesti kiinnostaa. Aivan, ja sitten myös, täältähän voi tosiaan saada sen Rock Tombin myös. Eli todellakin meidän kannattaa... Mitä vittua, eikö siihen nyt paintikaan tehoa? Aivan oksettava rattata. Niin se Rock Tombihan on ihan parasta, mitä me voidaan täältä... luolasta saada, joten se on todellakin sen arvoista käydä alhaalla asti. Mä en nyt muista, oliko mulla escape ropea olemassa ollenkaan. Se olisi voinut olla ihan hyvä juttu, että sitten pahan paikan tullen oltaisiin päästy sieltä heti pois, mutta whatever.
kun nyt ei liian montaa tulisi tällaista vitun rattataa, joka ei päästä pakenemaan. Kiitos. No niin, siinähän se on. It's a bloody rock tomb, y'all. Eikö olekin? Swift. Älä puhu paskaa! Attack that never misses. Kyllä me sen nyt laitetaan, mutta mulle luvattiin Rock Tomb. Nothing makes sense anymore. Rasse ja titityy sen pystyy oppii. Pitäisikö se laittaa tuota... Eiku niin, no sehän nyt tuloo vaan sitten. Alright. Okei. Okay. Ei kiinnosta. No nyt täällä on jo fucking onyksejakin, mutta ei Sandshrew. Alright. Can't escape. Älä! Oh my god. Meidän pitää vaihtaa nyt meidän tiimin kärki tai sitten käydä vielä hiilaamassa. Tää menee ihan niinku... Ihan blurinäksi. That's enough. Mä en tiedä, jos olisi äsken tehnyt jonkun bindin, niin me oltaisiin varmaan päästy edes pois tuolta ja me oltaisiin menetetty meidän vitun bindit, johonka mä oon käyttänyt nyt ihan liikaa aikaa. God! Noon. Joo. Vaihdetaanpa nyt ensi alkuun ainakin. Tai ei. Hiilataan se. Kyllä me nyt joka tapauksessa sille tarvittaas vielä leveli. Oho. Nuon. Sitten voidaan kattella, vaikka kun se saa kymppilevelinsä. Eiku... X-Defend. Oh my god. Eli täällä ei oo muuta. Me tarvittaas tästä se surffi, että me päästääs mihinkään. No vitu hyvä. Elikkä kellokin jo nassuttaa siihen laihin, että... Että me käydään nyt katsomassa, mitä me voidaan Raute 3.3. saada ja päätetään meidän jakso siihen. No niin, nyt voi juosta taas. Joo. Kyllä se koettelee, mutta ei hylkää. Alright. Tuntuu oudolta. Ai, täällä on vieläkin Pokeball. Tuntuu oudolta, että mitenkä me ei mukaan niinku päästä pidemmälle tätä, vaikka tän piti olla mun mielestä kolmikerroksinen plus se raunio vielä. Awakening. No joo, sekin voi olla ihan jees. Vaikka taistelus meistä saadakaan käyttää. Mitenkäs tuonne pääsee sitten? Tuollakin on kokonainen maailma, mihinkä mä en ole nyt vielä nähnyt mahdollisuutta. Can't escape. Joo. Joo, Rasse vastaa Rasse. Joo. Olikos tää nyt tekee sitten meidän ihkavu Swift? Oh my! Mitä helvettiä? No ei menny hukkaan. Hyvä Rasse. Puhuuko tää jätkä jotakin järjen sanoja? It's my Pokemon's fire that lights up this game. Ei kun me ollaan taidettu taistella jo tuota vasta. Alright, pikku hetki mä tsekkaan, mitä me voidaan saada. Alright, eli... Tuolta heinikosta voi saada... Rattata, Ekans, Chupat, Hoppip. Sparrow on mahdollinen.
Ja nyt sitten, jos meillä olisi headbutt, niin me voitaisiin tuolta... Me voitaisiin jostakin tuollaista puusta saada sillä tuonne tota... No joko Sparrow tai sitten iPom, mikä on tuo tuollainen apina. Mikäs tää sitten on? Ja Heracross. No se olisi ollut kyllä niinku kaikkein paras. Mutta ainakaan täällä ei nyt puhuta vesistöstä yhtään mitään. Elikkä voisiko olla niin, että... Voisiko olla niin, että... Täältä ei nyt sitten pystytä kalastamaan, vaikka meillä olisi kalavehkeet. No. Ihan sama. Ihan sama. Niin näitä puita varmaan pystyisi sillä headbuttilla kurittamaan. Pitäis muistaa tuo Poison Cure perjantai jollekin. Joo, katsotaan mitä me saadaan täältä ja... Mulla ei ole nyt oikeastaan sinänsä hirveitä toiveita. No, tää meillä jo on, joten sitä ei tarvi välittää. Ei aivan hirveitä toiveita sen suhteen, että mitä täältä nyt sitten tuo meidän band tulee olemaan Flying Poison mun mielestä viimeisessä muodossa, joten se ekans ei ole ihan välttämätön meille, mutta olisiko se sitten paras vaihtoehto näistä, en tiedä. Ekans tai hoppit, molemmat kuulostaa ehkä vähän... Kohtuu tarpeettomilta. Niin ja tämä myös. No. Kyllähän me se koitetaan napata. Periaatteessa tekisi mieli kehittää myös tuota salia varten, että meillä olisi kaksi flyingia sinne ötököitä vastaan. Otetaanpas tuo tuosta. Katsotaan, toivottavasti yksi takle ei sitä nyt tapa sitten. Me ollaan 11 levelisiä tällä. Ei sen pitäisi, ei kai täällä nyt niin uskomaton tuo attack ole. Kokeillaan riskillä toinen vielä. Ei siihen nyt meidän maailma kaadu, jos se sattuu pyörtyä. Noin. Joo. Se voi olla, että sitten, tai totta kai mun kannattaakin jotenkin kikkailla se sali niin, että ei mulla ole ainakaan se muna tuolla tiimissä, koska sehän nyt ei tee meille mitään hyötyä. Gotcha! Joo, tähän juhlaan meidän on hyvä lopettaa tämä jakso. Meni ihan ok tuossa, vaikka tuossa luolassa otettiin oma aikamme, niin päästiin se nyt läpi ja saatiin vielä uusi Pokemonikin. Kukas hän on? Mä en tiedä miksi, mutta mulla tuli sellainen nimi kuin Bill mieleen. Annetaan sille se nimeksi. Pitää kuunnella sydäntä. Nuo. No niin, ja se meni vielä Bills PC:llekin. Se ei ollut suunniteltu juttu. Ei mitään. Me nähdään seuraavassa jaksossa, mitä tällä routella on tarjota. Peace.